Unohdin, että sais kertoa mun nimeä. Mikset? Mun ope kielsi kertomasta tuntemattomille mun nimeä ikinä. No, minä olen Koji. Ja tässä ovat Aru ja Ume. Moi! Nyt emme ole tuntemattomia. Voimmeko auttaa? No, mä tarttisin ruokaa ja ehkä vettäkin. Teen totta kai töitä niiden eteen. Tarvitteko apua jossain hommassa? Osaan kastella kasveja, viikata pyykit, tehdä piiraita, mitä vaan. No, mietitään sitä myöhemmin. Pitääkö teitä olla koko ajan kaitsemassa? Wildfire! Onpa erityisen kiva nähdä sut! Erin! Miten sä oot siinä? Etkö ole omia? Mä en päässyt hyvästelemään niitä. Oi ei! Aaron, olen niin pahoillani. No miten... Tai siis, mitä tapahtui? No yhdistyminen! Mun vanhemmat menehtyi mestari Wu takia! Jos mun setä tosiaan aiheutti sen, niin sillä oli varmasti hyvä syy. Mikään syy ei... En mitään. Keskittykää. On yhä vaikeampaa nähdä jäljet, mitä Erin ja sen matkaseura on jättäneet. Mitä jos se on kahden Raasin kanssa? Raas on mestarimanipuloija. Se voi aivopestä Erinin ilman, että Erin huomaa. Tässä hämärässä on vaikea nähdä. Pysähdytään ja leiriydytään.